Terve! Mä oon kokki Risto Mikkola. HK parempaa ei oo. Ja tänäänhän me kuule nyt täällä Oton takapihalla grillataan kapanossi raakamakkaroita. Meillä on kolme uutuutta. Meillä on perinteinen. Sitten meillä on chorizo, mistä löytyy hiukan tulisuutta ja semmoista savuchilin makua. Ja sitten meillä on valkosipuli. Ja tässähän täytyy muistaa, että näissä on mahtava lihapitoisuus. Tässä on 85% rypsiporsaan lihaa. Ja tässä ei ole käytetty minkäänlaisia lisäaineita. Kaikki on aivan luontaisia makuja, mitkä näistä löytyy. Mä näytän teille nyt kaksi eri tapaa grillata näitä meidän huippuraakamakkaroita. Mulla on tässä nyt pannussa nämä makkarat. Mä oon laittanut tänne suolaveden, eli se tukee kans tuota makua. Ja ne on hautunut tässä semmoisen noin 3-4 minuuttia. Ja sitten tietenkin se toinen vaihtoehto, eli tää on ehkä perinteisempi, kun sulla on kypsä tuote. Sitten mulla on tässä nämä raakamakkarat. Ja nämä mä oon ottanut noin puoli tuntia aikaisemmin tänne tuonne huoneen lämpöön. Eli se on hyvä aina, että se tuote lämpiää hiukan myös sieltä sisältä. Ja se kypsyminen tapahtuu sitten paremmin, koska tää on raakamakkara. Mulla on täällä nyt kuuma grilli. Siellä on sisälämpötila tässä mun grillissä. Taas alkaa olla tuommoinen 250 ja se on oikein hyvää ja vastukset on kuumana. Otan täältä tämän koko kerän irti. Sitten mä otan täältä seuraavan. Toi oli chorizo. Sen tunnistaa tuosta hiukan punaisesta väristä. Siellä on se semmoinen oikein mahtava espanjalainen savupaprika, mikä antaa tuon väriä todella huikea hyvän maun. Näitä on helppo käsitellä, kun nämä on toisissa kiinni. Ja sitten täältä tulee vielä tämä raakamakkara. Kapanossi valkosipulimaku. Sehän on meidän suomalaisten yksi herkku ja se nyt löytyy sitten täältä makkaran sisästä myös. Eli nyt kun sä oot saanut laitettua nämä makkarat tänne ja kohta kun sä laat kääntää, niin silloin se on hyvä, että ne on irti. Tämä voisi tehdä aikaisemminkin, mutta mun mielestä se on paljon helpompi laittaa nämä makkarat tänne grilliin, kun ne on toisissa kiinni. Ja nyt tässä vaiheessa sitten, kun se on saatu irti, niin tässäkin on hyvä laittaa se grilli kiinni hetkeksi aikaa. Ja katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Niin kuin näette, niin upean näköistä raakamakkaraa lähtee tulemaan. Ja tässä nyt kun saadaan grilliin tilaa, niin mä alan tästä sitten lisäilemään hiukan näitä etukäteen kypsennyttiä, mitkä on tuossa vedessä ryöpätty. No ja nyt annetaan sitten taas hetken aikaa makkaroille aikaa tekeytyä, laittaa luukku kiinni, niin pääsee lämpö pureutuu sitten tonne makkaraan. Ja mä oon tuohon näitten kabanossi raakamakkaroiden kaveriksi tehnyt tämmösen sinappiperunasalaatin. Eli tässä mulla on varhaisperunaa, parsaa, tomaattia, kevätsipulia ja sitten tonne sinappidressing, mihin mä käytin tuommoista ryytisinappia, balsamikkoetikkaa, sokerisuola ja sitten oli tuommoinen valkosipuliöljy, millä mä otin sitten vielä sen kiinni. Ja sitten mä paahdan myös ciabatta leipää. Mä oon leikannut vaan tämmöisiä reiluja siivuja, niin tuossa vähän ennen kuin aletaan syömään, niin mä tuossa grillissä sitten paahdan nämä. Ja nyt katsotaan sitten, mitä tänne meidän grilliin kuuluu. Kiva sihinä täällä kuuluu ja mahtavat tuoksut lähtee. Ja tästä sitten käännetään hiukan näitä meidän esikeitettyjä. Kun huomaatte hiukan erilaisen värin se ottaako toi raakamakkara, että tää on hyvä keino esivalmistella, mutta koska meillä on näin upea tuote, niin kyllä mä suosittelen, että kannattaa grillata sitten aivan raakana ne. Ja nyt sitten nostan tästä, mä pistän tuohon parilla tasolle makkaraa. Ja sitten otan täältä tätä ciabatta leipää. Tuossa pikkusen tuota makkarasta valuttaa rasvaa ja tuota pintaa, mutta sehän vaan antaa makua sitten tälle meidän leivälle. Ja mä teen tästä sitten tämmösen tempun, että mä leikkaan nämä noin keskeltä pitkittäin. Tarkistan välillä, että leivä paahtuu. Noin. Sitten mulla on tässä
varrastikku. Sitten katsotaan vielä meidän paahdetut sapatta leivät. Oikein rapea kuori tuntuu olevan täällä. Ja tosta vaan tätä voisi hiukan oliiviöljyllä valella, jos haluaa, mutta meillä on hyvät rypsiporsaan rasvat siinä, sinappi. Sitten meillä on kevätperuna salaatti ja nuo upeat makkaravartaat. Ei muuta kuin nauttimaan näistä uutuustuotteista ja hyvää kesää. Grillaillaan!